Lucas Di Grassi radalle. Katsuki Nakajima menee muuten Lucas Di Grassin edelle. Nakajima ajaa tänään palkintopalli paikasta samalla, kun siellä on menty rajusti ulos. Ja ulos ajaa Maldonado. Pastor Maldonado, joka on siellä pihalla. Ja nyt katsotaan safety caria. Varmaan tarjotaan ainakin tuonne radalle. Keltaiset liput on siellä. Pastor Maldonado istuu autossaan vielä. Mutta näyttäisi, että Lapierilla on ongelmia, että hänen erittäin rikkonainen kausi saa jatkoa. Keskeytyksien sarja on aivan uskomaton, että auto on hajannut lähestulkoon joka kilpailussa. Ja muun muassa Silverstonen raju ulosajo niin oli takapään jousituksen pettäminen, että ykkösmutkaan oli vaarallisen näköinen ulosajo. Maldonado nousee autosta ja kaikki tuntuisi olevan kuskilla ok. Et muistan Maldonadon Formula Renault ja 3-tonnisajolta niin erittäin nopea, mutta monta kertaa tulee virheitä ja muun muassa kerran Monacon kilpailussa niin hän jo keltaisella lipulla ratatuomaria päin ja sai siitä kilpailukieltoakin jopa. Niin, siis itse asiassa kun Nicolas Lapierren listaa katsotaan, niin Lapierre on saanut tällä kaudella kerättyä kasaan 9 pistettä ja niistä 8 tuli kauden avausvinatoista espanjalaiskuljettaja. Ajaa ihan hyvää viikonloppua. Tässä tulee tuo Pastor Maldonado tilanne. Nopea oikealle kääntyvä mutka ja ulos tulossa. Ulos tulossa jostain syystä ajautuu hiekalle ja siinä.